Moldovalta ne 2 kertaa, samoin kuin lohkon Kääpiöltä, San Marinolta ja sen jälkeen lähteä sitten haastamaan Unkaria, haastamaan Ruotsia. Siinä oli Aleksei Jeremenko juniorilla paikka, mutta hieman verkkaista oli liike tähän kohtaan. Hyypiä on nyt vaikeuksissa ja siinä heittäytyy Viorel Frunze. Ottaako Samille siitä jopa punaisen kortin? Ei kai nyt sentään. Kyllä! Sami Hyypiä ottaa tuosta tilanteesta punaisen kortin. Puolalaistuomari Robert Malek katselee, että Hyypiä kaataa siinä Viorel Frunzen, joka on pääsemässä läpi ja Hyypiä oli alimies. Aika rajulta tuomiolta tämä kyllä vaikuttaa. Näytti kaukaa katsoen siltä, että Frunze heittäytyy, mutta katsotaan hidastusta. Kapteeni vaihtuu, Litmanen saa nauhan ja Suomi jatkaa. Joutuu pelaamaan tunnin yhden miehen alivoimalla, kun paluumaajoukkueeseen tehnyt kapteenimme Sami Hyypiä joutuu poistumaan takavasemmalle. Katsotaan vielä uudestaan. Kyllä tuosta tietysti voi ja pitää varoittaa ilman muuta, se on ilman muuta selvä. Ja jos tulkinta on se, että Hyypiä alempana miehenä kaataa tällä lailla Frunzen, kuten kiusallisesti tämä hidastuskuva paljastaa, ei siinä hyvin sijoittuneena olevalla Malekilla taida olla muuta vaihtoehtoa kuin kaivaa rintataskustaan punainen kortti. Se oli ensimmäinen kortti tähän kauteen. Asanne jälleen katkossa. Suvorov ottaa kuitenkin pallon. Doros. Hyvä puolenvaihto Bordian. Hämäläinen, joka nyt on siirtynyt vasemmalle, Porokara oikealle. Ja tästä tulee Moldovalle vapaa potku. Zigirlas saa nilkoilleen rikkojana Niklas Moisander. Ja saman tien Moldova myös vaihtaa. Ulos numero 7 Igor Zigirlas. Semjan Bulgaru toppari tulee vain pikku huikalle. Zigirlas tulee laidalta, oikealta laidalta, laitalinkin paikalta pois. Bugajov on ihan puhdas kärkipelaaja samalla tavalla kuin Viorel Frunzekin, ja se saattaa johtaa siihen, että numero 15 Anatoli Doros siirtyy tuolta kärjestä enemmän sitten oikealle ja sitä kautta osallistuu joukkueen hyökkäyspeliin. Nyt on loistava paikka ja pallon takana Vitalie Bordian. Jeremenko juniorin seurakaveri Harkovin Metallist joukkueessa. Aleksei junior on tuon joukkueen omaisuutta, mutta ei mietitä sitä nyt. Katsotaan tämä. Suvorov ampuu ja ampuu pallon maaliin. Se oli huikea veto. Aleksander Suvorov, jonka vaarallisuus tiedettiin. Hän näytti tämän Turun Interia vastaan. Nyt vaihdosta sisään ja valtava vasemman jalan hevosen potku löytää tiensä maaliin Otto Fredrikssonin ja etutolpan välistä. Ja näin Suomi on ahdingossa. 0-1 Suomen näkökulmasta ovat lukevat. Suvorov iskee ja Moldova johtaa tätä kamppailua 1-0. Se oli kylmääkin kylmempi isku. Se oli kerta kaikkiaan kammottava tilanne Suomen näkökulmasta. Näytti siltä, että Bordian ampuu, vaan ei. Pallo nousee korkeuksiin, mutta yläkierre puree ja se pudottaa pallon Suomen verkon perukoille. Huikea vasemman jalan veto. Otto Fredriksson haroo tyhjää. Moldova johtaa 1-0. Veto on komea, se on häikäisevä, ei kahta sanaa siitä. Pikkuhiljaa jo alkaa kentälle odotella. Roman Jeremenko taistelee, Frunze menee kuitenkin ohi, menee vielä ja ampuu suoraan päin Markus Heikkistä, jolla muutenkin jo leukapärissä tekee kipeää. Heikkinen pysyy kuitenkin pystyssä. Suvorov. Doros. Moldo ampuu ja ampuu toisen maalin. Doros on näyttänyt vahvuuttaa jo aikaisemminkin tässä ottelussa. On pyrkinyt ampumaan aina kun paikka on ja ampuu nytkin. Ilkeä pomppu juuri Otto Fredrikssonin edestä ja näin Moldova vastoin kaikkia odotuksia johtaa tätä kamppailua 2-0. Ja täällä väki menee villiksi. Simbrun stadionilla alkavat valtavat juhlat ja saman tien myös Mako Heikkinen poistuu kentältä leukaperiaan pidellen. Ilmeisesti nuo hampaat, jotka ovat jo kiusanneet tähänkin asti.
tekevät jälleen sen verran kipeää, että jotain paikkausta ainakin pitää tehdä. Verta valuu suusta, mutta tämä on vielä se pahempi juttu, nimittäin Suomen toiveet ovat valumassa. Ne ovat uppoamassa Simbrun stadionin nurmeen, kun Anatoli Doros ampuu, ja ampuu kyllä hyvin. Pasanen häiritsee, sellainen ulkokierre tuohon palloon tulee, pomppu, ja Fredriksson on voimaton. Vartti aikaa jäljellä, Moldova johtaa 2-0.